aloitetaan sitten. Se oli kaunis kesäpäivä, ja minä, Muumi, Pikkumyy, Niiskuneiti ja Hemuli kipusimme purjeveneeseen ja lähdimme veneenretkelle. Kun olimme purjehtineet aikamme, päätimme rantautua vieraalle saarelle. Me emme aavistaneet, että se oli Hattivattien kotisaari. Hemuli lähti heti tutkimaan saaren metsiä suurennuslasi mukanaan. Hän halusi löytää uusia kasveja kokoelmiinsa. Hemuli pyyristeli kukkapuskassa, kun hän huomasi jotakin erikoista. Metsän keskellä oli korkea pylväs, vähän kuin lipputanko. Pylvääseen oli kiinnitetty jokin kummallinen kapistus, ja se oli ilmapuntari. Tiedättekö, mikä ilmapuntari on? Se on sellainen laite, joka näyttää millainen sää on tulossa. Ja hattivatit tarvitsevat sitä siihen, että he haluavat tietää, milloin on ukkosta ja myrskyä. Sillä ukkonen tekee hattivatit sähköiseksi. Hemuli tutki ilmapuntaria kiinnostuneesti, mutta silloin alkoi tapahtua. Hattivattien lauma ilmestyi kuin tyhjästä ja piiritti Hemuli paraan joka puolelta. Hemuli sanoi, hei, mitä otuksia te oikein olette? Mutta hattivatit eivät vastanneet, koska ne eivät osaa puhua. Ne lipuivat uhkaavasti lähemmäs Hemulia ja olivat hyvin kiukkuisia, koska ne luulivat, että Hemuli yritti varastaa niille ilmapuntarin. Pelästynyt Hemuli kipusi turvaan korkean pylvään päähän. Sieltä hän huusi, apua, tulkaa auttamaan! Minä, Muumipeikko ja Pikkumyy kuulimme huudon ja juoksimme Hemulin luo, minkä jaloista me pääsimme. Hemuli huusi meille pylvään nokasta. Hattivatit ovat vihaisia, mutta en jaksa pitää kiinni enää kauan. Silloin minä keksin. Minä huusin Hemulille, Hemuli, heiluta pylvästä puolelta toiselle. Hemuli oli ymmällään, mutta teki työtä käskettyä. Hän alkoi huojua taivaalla edestakaisin kuin lippu salossa. Hattivatit perääntyivät hieman. Mitä tapahtuu? Kysyi Muumipeikko. Katsokaas, hattivatit eivät näe eivätkä kuule yhtä hyvin kuin me, mutta ne tuntevat monenlaisia asioita. Huojuva pylväs sai maan värähtelemään jalkojemme alla ja hattivatit tunsivat sen. Hemuli huojutti pylvästä vielä kovemmin ja silloin hattivatit yhtäkkiä lipuivat salaman nopeasti takaisin metsän kätköihin. Uupunut Hemuli putisi päistikkaa alas ruohonmättälle. Hän oli tosi kiukkuinen. Inhottavia otuksia, hän puuskatti. Tästä hyvästä minä otan heidän typerän ilmapuntarinsa mukaan. Me olimme rannalla syömässä muumimamman laittamia eväitä, kun alkoi myrsky. Päätimme yöpyä teltassa rannalla. Aamuyöllä sade vihdoin lakkasi, ja Hemuli päätti lähteä pienelle kävelylle. Hän pisti kuononsa ulos teltan oviaukosta ja veti sen saman tien pois. Ne ovat täällä, hän huusi. Hattivatit ovat täällä. Kurkistimme kaikki ulos teltasta, ja toden totta, myrskyn sähköistämät hattivatit olivat saartaneet teltan. Ne olivat ukkosella vaarallisempia kuin muulloin, ja ne halusivat Hemulin varastavan ilmapuntarin takaisin.